Joo, tervetuloa keskustan Kangasalan kunnallisjärjestön puolesta tähän ulkopolitiikkaa yhdessä tilaisuuteen. Tyykäisesti lähtee sillä lailla, että tuommoinen 15-20 minuuttia Matti Vanhanen lupasi tässä alustaa aihetta ja sen jälkeen mennään vapaampimuotoiseen keskusteluun. Ja aika on tälläin hiukan rajattu, niin pidemmittä puhetta. Tervetuloa, Matti Vanhanen. Niin, avaaja sai heti hienot aplodit. Kiitos kutsusta ja tilaisuuden järjestelystä. Kangasalan on aina valtavan vaikea. Mä en koskaan oppinut sitä, että miten tervehditään kangasalanlaisia. Kuinka monta L ja A siinä on, että toivottavasti ei tullut virhettä äskenkään. Mä olen liikkeellä, niin kuin tiedätte, sen merkeissä, että vuoden päästä tammikuussa Suomessa on presidentinvaalit. Se on tärkeä kansanvallan tapahtuma, jossa ennen muuta keskustellaan ulkopolitiikasta ja valitaan ulkopolitiikan johtajamaalle. Meillä on viime aikojen vaalit ympäri maailmaa menneet sellaisiksi, että niissä ihmisiä vähän niin kuin kannustetaan ja melkein edellytetään, että otetaan erittäin voimakkaasti kantaa. Joko tai kyllä ei, musta tai valkea. Voisi sanoa erittäin intohimoisestikin. Ja näistä ehkä huippuesimerkki oli viime kevään Filippiinien presidentinvaali, jossa voiton kansanäänestyksessä vei ehdokas, joka huusi kovimmin ja vaati, että huumerikolliset pitää tappaa, jos hänet valitaan, niin näin tehdään. Ja hän voitti vaalit. Ja sen jälkeen siellä on noin 3500 ihmistä tapettu. Erilaisten kuolemanpartioiden, ilmeisesti poliisin avustamana. Ihmisiä, joita on epäilty huumeisiin sekoittumisesta, mutta joita ei ole poliisi tutkinut, ei ole syyttäjä tutkinut, ei ole oikeuden päätöstä. Ja tämä on ehkä semmoinen ääriesimerkki siitä, millä tapaa ihmisiä voidaan edelleen nykypäivänä, nykymaailmassa yllyttää aika lailla mielettömyyksiinkin. Ja sama ilmiö on nähtävissä kyllä paljon, voi sanoa, vaatimattomammissakin asioissa, jossa ihmisille saadaan kauhukuvia, niitä vastaanotetaan voimakkaasti kantaa tai niiden puolesta ollaan. Suomelle ulkopolitiikka on niin tärkeä aihe. Meillä ei ole varaa siinä ryhtyä hirveän mustavalkoisuuteen. Ulkopolitiikassa pienen maan kannalta on valtavan paljon kyse monisyisistä asioista, jossa joudutaan tekemään yhteistyötä sellaistenkin tahojen kanssa, joiden kanssa ei välttämättä niin kauheasti tykättäisi. Hyvä esimerkki on tuo Turkki, jossa ulkoministeri Timo Soini juuri vieraili ja tapasi Turkin johtoa. Emme me tykkää siitä, mitä Turkissa sisäisesti tapahtuu, mutta yhteistyötä kannattaa tehdä heidän kanssaan. Heidän kanssa on tehty pakolaista ja turvapaikanhakijoista sopimus, jonka nojalla Turkki pitää 3,1 miljoonaa Syyrian pakolaista omalla alueellaan, järjestää heille palvelut, eivätkä päästä heitä Euroopan puolelle. Ja minusta tämmöinen sopimus on ollut järkevää tehdä sen sijaan, että me emme hyväksyisi kaikkea sitä, mitä Turkki sisäisin tekee, ja toteaisimme, että sen kun vaan avatkaa portit, kyllä täällä voidaan ilman yhteistyötä heidän kanssaan toimia. Tämä on ehkä tyypillinen esimerkki siitä, minkä tyyppisiin aika vaikeisiin arvovalintoihinkin joudutaan ulkopolitiikassa. Kun nykyään eletään paljon tuon sosiaalisen median kanssa, jossa ihmiset ottaa kantaa, joko tykätään tai ei tykätä, niin siihen tämmöiset harmaan värisävyt sopii aika huonosti siihen väittelyyn. On vaikea rationaalisesti, järkiperäisesti monimutkaisia asioita selittää. Niille harvoin tulee tykkäyksiä. Vaan se, mitä kovemmin huutaa, mitä ehdottomampi on, niin sitä enemmän tykätään. Ja tämä on tyypillistä nykymaailmalle. Ja kyllä noissa Yhdysvaltojen presidentinvaaleissakin oli tätä piirrettä hyvin paljon. Oli siellä muutama päivä ennen sitä presidentinvaalia ja vielä vaalipäivän TV-mainokset molemmilta pääehdokkailta ja myös vihreiden kolmannelta ehdokkaalta. Niissä mainoksissa ei omaa ehdokasta kehuttu, vaan mollattiin kilpailevia ehdokkaita. Yritettiin passivoida kilpailevan ehdokkaan äänestäjiä ja hankkia voittoa sillä tavalla. Ja väitteet, joita esitettiin, ne on sellaisia, joita sitten vaalipäivän jälkeen yritetään
selitellä, että no ehkä se ei ihan näin ollut, mutta ihmisiä saatiin kuitenkin tekemään päätöksiä. Ja Suomessa ulkopolitiikan kannalta todella, mä itse toivon sitä, että keskustelussa voitaisiin mennä hyvinkin syvälle, puhutaan asioista niiden oikealla nimellä ja tehdään ratkaisut sen pohjalta. Meillä tämä maailma on meidän ympärillä monella tapaa rikkoutunut, verrattuna tässä vuosikymmeniin, jolloin ajat oli hyvin seesteiset. Me ollaan eletty aika hyvää aikaa viimeiset vuosikymmenet, jossa tämmöiset kansainväliset säännöt, kansainväliset organisaatiot ovat vahvistuneet. Maat voivat luottaa siihen, että kaikki toimii samoilla pelisäännöillä, eikä ole tarvinnut pelätä oikeastaan mitään. Sota-sanaa ei oikeastaan Euroopan oloissa 10-20 vuoteen edes lausuttu. Tällä hetkellä ilmapiiri on muuttunut sellaiseksi, että joulun alla Suomessakin tehdyssä mielipidemittauksessa joka neljäs suomalainen arveli, että Suomi joutuu sotaan. Ei ehkä 10 vuoden sisällä, mutta että joutuu sotaan. Myös se on niin kuin valtava ylireagointi ja kertoo siitä, että ihmisillä on huoli siitä, mitä me näemme ympäristössämme. Ja perusteet syntyvät tietysti siitä, että meillä on lähialueella sotia. Meillä on Syyriassa sota ja meillä on Itä-Ukrainassa sotatila käynnissä. Ja ne eivät nykymaailmassa ole todellakaan kovin kaukana. Siinä on muutama maa välissä. Ihmiset kulkevat ja liikkuvat. Toissa vuonna 2015, ikään kuin jouduimme sodan liepeille, kun meillekin tuli 32 000 turvapaikan hakijaa. Mä en ole kysynyt, miten täällä Kangasalalla sen osalla mahdettiin toimia, ulottuuko vaikutukset kuinka tänne. Mutta se ikään kuin heijastui sen sodan vaikutus myös tänne pohjan perukoille. Ja se oli ehkä vasta esimakua siitä, mitä saattaa tapahtua, mikäli aidosti vielä paljon vakavampia kriisejä syntyy. Tätä aikaa leimaa paitsi nämä sodat ja myös terrorismi, niin myös tätä aikaa leimaa se, että tuo meille hyvin tärkeä naapuri Venäjä on viime vuosien aikana asteelta koventanut ja muuttanut omaa linjaansa. Heillä itsellään on sotilaallista joko tukitoimintaa tai suoraan sotaan osallistumista nyt Itä-Ukrainassa ja Syyriassa. He ovat palauttaneet tämmöisen voimapolitiikan myös Eurooppaan. He pitkään toimivat hyvinkin, voi sanoa, niin kuin yhteistyöhakuisesti, mutta noin 10 vuotta sitten presidentti Putin käytti kuuluisa puheenvuoron Münchenissä vuonna 2007, jossa hän ilmoitti, että he eivät enää hyväksy sitä, että läntiset instituutiot koko ajan tulevat lähemmäksi ja lähemmäksi heidän rajojaan. Ja sen jälkeen he ovat perustelleet niin, että maailmassa on oikeus olla tämmöisiä voimakeskittymiä, eli suurvaltoja, joilla on legitiimi oikeutettu intressi vaikutusalueisiin. Aiemmin niistä puhuttiin etupiireinä, niin että suurvallan oikeus ikään kuin vaikuttaa siihen, mitä heidän lähialueellaan tapahtuu. Ja meille muille maille, erityisesti jotka olemme lähellä tai raja-alueella, niin meidän on vaikea hyväksyä sellaista ajattelutapaa, että on suvereeneja valtioita ja sitten on sellaisia valtioita, jotka ovat jollain tapaa toisen ohjauksessa. Ja tämä tekee tästä asetelmasta aika lailla sovittamattoman ristiriidan. Ja tämä ongelma on nyt Ukrainassa, erityisesti Itä-Ukrainassa olemassa. Rauhan ja ratkaisun saaminen sinne edellyttäisi, että tavalla tai toisella tästä tavoitteesta päästään ylitse. Mä olen aika varma siitä, että Itä-Ukraina löytyisi nopeastikin ratkaisu, mikäli Ukraina ja muut valtiot hyväksyisivät sen, että Venäjä saisi jonkun vaikutusvallan, pysyvän vaikutusvallan Ukraina tekeviin ratkaisuihin. Mutta jos se sallitaan yhden valtion kohdalla tapahtuvaksi, niin millä me takaamme sen, että sama ei tapahdu myös muiden valtioiden kohdalla? Meillä on historia täynnä esimerkkejä, ja erityisesti Napoleonin sotien jälkeen ja toisen maailmansodan jälkeen järjestelmästä, joka oli suurvaltojen järjestelmä, jossa muutama suuri valtio sopi muidenkin päiden ylitse siitä, miten asiat järjestetään. 1800-luku oli keisareiden valtaa Euroopassa. Muutama keisarivalta jo keskenään tekivät sopimukset, jossa yhteistoimin päätettiin, että kukistetaan kaikki kapinat, jotka suuntautuvat esivaltaa vastaan, ovat ne missä päin hyvänsä Eurooppaa. Ja voidaan sanoa, että vähän samanlainen järjestelmä syntyi toisen maailmansodan jälkeen, jolloin vielä maailmansodan käynnissä ollessa Neuvostoliitto, USA ja Britannia
sopivat jaltalla niistä periaatteista, joilla Eurooppa jaetaan maailmansodan päätyttyä ja Saksan hävittyä sodan. Ja sitä järjestelmää elettiin aika pitkään ja se alkoi murtua vähitellen 41 vuotta sitten, kun Kekkosen johdolla Suomessa Helsingissä järjestettiin Etyk-kokous, joka loi tietyt uudet periaatteet, joka korosti jokaisen valtion omaa suvereniteettia, oikeutta itse valita suuntaansa ja tehdä ratkaisunsa. Ja näillä periaatteilla on viime vuosiin saakka toimittu. Mutta nyt tämä hetki on tietyllä tapaa, nämä viimeiset vuodet ovat ikään kuin haastamassa tämän Etykin keskeiset periaatteet juuri tämän suvereniteetin näkökulmasta. Me toivomme Suomessa, että Yhdysvaltojen uusi presidentti löytäisi tämmöisen rationaalisen järkevän yhteistyön myös Venäjän kanssa. Sitä yhteistyötä ei pidä kieltää eikä kiistää, mutta sitä pitää tarkkailla, että nämä kaksi eivät, jos löytävät yhteisen sävelen, niin eivät mene kaksi sopimaan sellaista, joka koskee meitä kolmansia. Eli keskenään voivat yhteistyötä tehdä, mutta ei saa sopia muiden asioista. Ja tämä on tärkeä mittari. Tässä mielessä meidän ei pidä palata suurvaltojen maailmaa, eikä myöskään Euroopassa pidä palata järjestelmää, jossa on kahden tason valtioita. No, tämä turvallisuustilanne on kiristynyt. Sitä ei kannata kiistää. Sotilaallinen aktiivisuus Euroopassa on selvästi lisääntynyt. Taustalla on tämä Venäjän muuttunut käytös, mutta myös NATO omalta puolelta on vastannut siihen. Ja erityisesti eteläisellä Itämerellä, paitsi että Itämerellä on ollut nyt viimeisen vuorokauden aikana kova aallokko, 15-metriset aallot, ennätyskorkeita, niin eteläisellä Itämerellä, lähinnä Kaliningradin läheisyydessä, siellä on selvästi aktiivisuus lisääntynyt ja vahinkojenkin vaara on olemassa. Ja pitäisi tietysti löytää tapa, jolla ikään kuin valettaisiin kuvainnollisesti öljyä laineille, saataisiin tätä jännitystä lieventymään. Ja kun miettii sitä, että mitä Suomi voi omalta osaltaan tehdä tämän jännityksen lieventämiseksi, niin tullaan tietysti kysymykseen tästä Suomen ja Naton välisestä suhteesta. Ja tätä varmaan myös presidentinvaaleissa monet miettivät, mikä se tulevaisuus on. Ja mun oma tuommoinen pelkistetty ajatus on se, se on sama mikä oli mun ykköshallituksessa ja Vanhasen ykköshallitus määritti sen linjan, joka myös Sipilän hallituksessa on tällä hetkellä ja oikeastaan ollut nämä 15 vuotta. Eli että me emme kuulu sotilasliittoon, mutta me ylläpidämme mahdollisuutta hakea sotilasliiton jäsenyyttä. Uskomme vakaasti siihen, että jos Suomi ja Ruotsi varsinkin molemmat pysyvät sotilasliiton ulkopuolella, niin sillä ylläpidetään ja ikään kuin vakiinnutetaan se tasapainoinen tilanne, joka Itämerellä on, eikä järkytetä sitä vuosikymmeniä ollutta tasapainoa omalta osaltamme. Mutta se mahdollisuus liittokunnan jäsenyyden hakemiseen, se on samalla viesti myös tuonne itäiseen naapuriin siitä, että jos tämä vakaus järkkyy meistä suomalaisista riippumattomista syistä, niin viime kädessä se on Suomi itse, joka vastaa siitä, että miten turvassa meidän kansalaisemme ovat. Ja meillä pitää olla mahdollisuus itse niin halutessamme myös tehdä toisenlainen ratkaisu. Mutta tavoite on ylläpitää vakautta ja siihen voidaan vaikuttaa sillä, että suuri osa Itämeren vaikutusalueesta pysyisi Naton ulkopuolella. Ja mä uskon, että tämä on se linja, joka tulee myös jatkossa toteutumaan ja että myös Venäjä itse arvostaa tätä. Vaikka tämä aktiivisuus sotilaallisella puolella on meidän lähialueella lisääntynyt, niin minä en ole havainnut niin kuin Suomen suuntaan mitään sellaista, joka voitaisiin laskea provokatiiviseksi. Ilmatila, loukkausten määrä, Venäjän tekeminen, se on vähentynyt. Viime vuonna oli vain 2 ilmatilaloukkausta ja sattuivat vielä samalle päivälle. Se on vähemmän kuin pitkiin aikoihin. Myöskään heillä ei ole ollut sellaisia joukkojen ryhmityksiä tässä ikään kuin Suomen vastaisella rajalla, joka aiheuttaisi meille aiheen katsoa, että se on jonkinlainen provokatiivinen toimenpide. Eli minusta tuntuu, että heidän ajattelutapansa on ollut se, että ei härnätä noita suomalaisia. Ja minusta on viisautta myös heidän puolelta. Ja kun he ovat tehneet näin, niin on hyvä, että he myös tiedostavat, että me olemme havainneet tämän. Me olemme
olleet, voi sanoa, ystävällisissä väleissä yhteistyötä tehneet pitkään. Se yhteistyö hyödyttää molempia kansoja paljon enemmän kuin mahdollinen vihanpito. Tämä voi sanoa perinteisen ulkopolitiikan, joka nyt viime vuosina väkisinkin olosuhteiden pakosta aika lailla rajoittunut tähän Itämeren rantakallioille eri tavalla, niin sen rinnalla on kyllä ulkopolitiikassa paljon paljon muitakin aiheita ja asioita, joihin pitää kiinnittää huomiota. Ja vain otsikonomaisesti sanon, varsinkin kun täällä on hyvin nuoria kuuntelijoita mukana, että kyllä ne, jotka tämän vuosisadan tulevat näkemään, niin Afrikka tulee olemaan se suurin asia, mikä näitä nuoria sukupolvia tulee koskettamaan. Afrikassa ilmastonmuutos vähentää koko ajan käyttökelpoisen pellon ja ravinnon tuotannon määrää. Ilmastonmuutos on vakava autioitumisen aiheuttaja. Ja samaan aikaan Afrikan väkiluku tulee tällä vuosisadalla nousemaan 1 miljardista noin 3 miljardiin. Pelkästään Nigeria, jossa on nyt 180 miljoonaa asukasta, siellä puolet väestöstä on 14-vuotiaita tai sitä nuorempia. Se on lasten yhteiskunta ja on helppo arvata, että 20 vuoden päästä muuten se väkiluku on aika paljon korkeampi, kun nämä lapset on aikuistuneet. Siellä on tapahtumassa hyvin paljon ja en haluaisi niin kuin ennakoida sitä, että kun 1800-luvulla Euroopasta meitä lähti 52 miljoonaa ihmistä Amerikkaan. 52 miljoonaa ihmistä. Se on vähän toista kuin toissa vuoden miljoona, joka tuli Eurooppaan. Pohjoismaista joka kolmas lähti Amerikkaan. Suomesta noin joka kymmenes. Ja se oli silloin molemmin puolista. Amerikka tarvitsi työvoimaa. He halusivat ottaa vastaan sitä. Nyt Euroopan ja Afrikan välillä ei tällaista suhdetta ole. Meillä ei ole kykyä luoda niitä työpaikkoja. Me olemme vähän ikääntyvä yhteiskunta. No, aasialaiset sanoo, että me ollaan ulkomuseo. Täällä on paljon kulttuuria, mutta ei enää kovin paljon tehdä töitä. Ja näinhän siinä on vähän käynyt. Mutta tämä Afrikka-kysymykseen, siihen joudutaan ratkaisuja hakemaan. Ja se on suuren luokan kysymys, jossa tarvitaan koko maailman yhteistyötä, jolla saataisiin eurooppalainen, amerikkalainen ja kiinalainen business tekemään investointeja sinne ja luomaan sinne työpaikkoja, saamaan se Afrikka itse kasvuun. Siellä on maapinta-alaa ja luonnonvaroja sille väestölle ja moninkertaiselle väestölle omasta takaa tarpeeksi. Se vaan pitää saada se kehitys siellä käynnistymään. Ja meidän suomalaiset ei pidä ajatella, että se Afrikka on jossakin kaukana, se ei kosketa meitä, koska se ei ole kaukana. Kun he tulevat Välimeren yli, niin he ovat samalla täällä yhteisessä Euroopassa ja myös Suomessa. Ja tämä on suuren luokan kysymys, missä on paljon enemmän voi sanoa kysymyksiä, kuin on vielä kunnon vastauksia. Ja tämä on yksi niistä teemoista, joista toivoisin, että vähitellen suomalaiset asteittain ryhtyisivät miettimään. Toinen iso teema on tämä kaikki, mikä liittyy tähän terrorismiin. Eli tällaisten ei-valtiollisten toimijoiden toimintaa, jotka hakevat uusia jäseniä, aktiiveita tekemällä terroritekoja, hankkimalla siellä julkisuutta ja huomioarvoa. Maailmassa on paljon syrjäytyneitä, erityisesti nuoria miehiä, jotka innostuvat ideologisesti tai uskonnollisesti aiheista. Ja nämä esimerkit ja mallit, joita nämä terroriskut ovat edustaneet nyt viimeisen vuodenkin aikana Euroopassa, ne ovat esimakua siitä, mitä tapahtuu, ellei laajalla kansainvälisellä yhteistyöllä luoda sellaisia järjestelyjä, joilla tämä terrorismi kyetään kitkemään. Sen takia tuonne Lähi-Itäänkin pitäisi saada rauhanoloisia tiloja, että siellä ei ole sellaisia alueita ja kaupunkeja, joissa nämä terroriorganisaatiot pystyvät vapaasti rahoittamaan omaa toimintaansa ja kehittämään sitä toimintaa. Ja tämäkin koskee meitä suomalaisia. On ollut luoja lykky, että ei ole ollut isoja suomalaisia turistijoukkoja tai muita niissä kohteissa, joihin iskuja on tehty, mutta koska hyvänsä ne voivat koskea myös meitä suomalaisia, joko maailmalla tai täällä Suomessa. Et me emme ole tässä mielessä missään lintukodossa valitettavasti. Mutta oikeastaan kaikkiin näihin kysymyksiin, mitkä esillä ovat, niin niihin niin kuin pätee perusvastauksena parhaiten se, että meidän pitää olla rakentamassa yhteistyötä. Me olemme kukin valtio yksin aivan liian pieniä näitä ratkomaan. Ja sen tähden me tarvitaan tietysti erityisesti eurooppalaista yhteistyötä. Ja vaikka toi
mielestä jos tuossa EU:ssa on aika paljon sellaista, jota me itse kukin kritisoimme, kaikenlaista nippeliä ja nappelia, jota sen EU ei tarvitsisi todellakaan käsitellä, vaan keskittyä näihin isoihin kysymyksiin, niin näistä ongelmista huolimatta niin EU-kaltainen yhteistyö on lopulta ainoa se, jolla Euroopan kansat keskenään yhteistyöhön ryhmittymällä pystyvät vastauksia hakemaan. Yksi on me aivan liian heikkoja ja kannattaa tätä yhteistyötä tehdä. Näillä sanoilla oikeastaan tämä alustuksen osuus. Ja tulee mä kierrän Suomea tämmöisten opintokerhojen ja opintopiirien järjestämisellä nyt tässä vuoden verran. Aloitin sen viime kesänä ja tämä taitaa olla nyt 76. tällainen keskustelutilaisuus. Ja varsinainen vaalikampanja alkaa ensi marraskuussa. Silloin tiedetään, ketkä muut on ehdokkaina. Ja katsotaan sitten, mitkä teemat silloin ovat esillä. Mutta sitä ennen todella toivon, että olisin omalta osaltani luomassa mahdollisuuden muullekin kuin sille, että joko otetaan vaan sosiaalisessa mediassa tiukasti puolesta tai vastaan kantaa, vaan on pikemminkin luomassa näihin keskusteluteemoihin paljon sellaisia harmaan sävyjä siihen välille. Ja suomalaiset on hyvin valistuneita ihmisiä, osaavat lukea myös rivien välistä hyvin paljon ja toivon, että meillä sen tyyppinen, voisi sanoa niin kuin valemedian argumentointi ja väitteiden esittäminen, josta nyt maailmalta on aika paljon esimerkkejä, ei löisi läpi, vaan meillä erityisesti ulkopolitiikan kysymyksessä niin aidosti reaalimaailma, todelliset faktat, plussineen ja miinuksineen hyväksytään ja otetaan keskustelun pohjaksi. Kiitos. Arto, muutama sana ja sitten mennään keskusteluun. Joo, kiitoksia Matti hyvästä pohjatyöstä. Ja ajattelin tulla tähän puheenjohtajaksi, nyt Matille pieni happitauko tuossa, niin saa sitten kysymyksiä vastaan. Mutta Matti Tolainenkin on tällä hetkellä meidän ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja ja sieltä kautta tulee vahva tietämys tälläkin hetkellä. Itse toimin suuressa valiokunnassa. Sitten kun Mattina sanoi, että nippeleitä käsitellään EU:sta, niin sitten se on se meidän talousvaliokunta, mutta myös suuri valiokunta. Etyjissä oli viime kaudella ja nyt on vielä sitten tämä pohjoismainen yhteistyö. Ja siinähän pohjoismaisessa yhteistyössä, myös tämä viikko puhuttiin tästä Selenin kokouksesta, että miten Ruotsi meistä tykkää. Ja toisaalta olin silloin, kun oli tämä Krimin valloitus, niin Etyjissä mukana ja saatiin silloin meidän puheenjohtaja Etyjiksi, eli Kanervan Ilkka. Mutta yhtä lailla siellä pohdittiin pohjoismaisessa yhteistyössä, että nähtiin se, että kuinka Ruotsi katsoo Venäjää toisella tavalla kuin Suomi. Ja varsinkin he ainakin käyttivät sitä omaksi ilokseen siinä mielessä, että siellä on tämä NATO-vääntö ehkä isompi kuin meillä. Niin he ottivat aika montakin asiaa